Ruoka on hyvää, syökää ruokaa. Niin itse asiassa muistakaa ihan oikeesti syödäkin aina välillä ja juoda vettä, koska muuten suottaapi tulla huono olo. Mutta Nissin ja niiden sopanuudelit on lähtenyt sponsoroimaan meidän videoita. Ja se on yksi ja oikeastaan jopa ainoa syy, minkä takia minäkin teitä täällä olen taas kerran viihdyttämässä. Lähdetään katsomaan, minkä näköisiä lanisapuskoja ihmisillä on. Ja jos ei niillä ole semmoista tarpeeksi, niin autetaan niitä. Me ollaan hyviä ihmisiä joskus. Me ei aina pelkästään vaan niinku kiusata ihmisiä. Joskus me myös autetaan niitä. Tää on tämmönen hyvän tahdon video. Ja jotta lupun ei tarvitse tätä hommaa yksin tehdä, niin meikäläinen lähtee jeesimään. Eli mä lähden vähän selvittelemään, että kuka teistä on nälkäisin ja kaipaa eniten kuppinuudeleita. Tullut syötyä? Ei. No ei kuule mitään hätää. Nyt sä saat vähän syötyä. Okei, no wow, kiitos. Jees. Ootko muistanut syödä? Oon muistanut syödä. Mitä kaikkea oot syönyt? 20 boksin nuketteja ja vähän kaikkea, mitä on nyt löytänyt kaupasta. Okei, no meidän sponsori toi Nissin Cup Noodles, niin ajattelin, että siitä saat vähän vielä lisää safkaa. Joo, kiitos. Onko tullut syötyä lanien aikana? Nyt ei kuulu mitään. Onko tullut lanien aikaan syötyä? Hyvin on tullut syötyä, niin kuin kuvasta näkyy. Mitä kaikkea on tullut syötyä? Salaatti, patukoit, siisä. Okei, no hei. Sulla kävi itse asiassa siinä mielessä kans hyvä mäihä, että meidän sponssin Nissin kuppinuudeleiden ansiosta, niin saat vähän nuudeleita kans. Ei muuta kuin hei, kiitoksia. Yes. Loistavaa. Ootko mitä syönyt lanien aikana? No, täältä löytyy. Täällä on pizzaa, täällä on kolmioleipiä ja pizzaa. Okei, sä oot kumminkin aika hyvin varustautunut. Joo, pitää olla. Joo. No mut hei, me varustaudutaan vähän, tai annetaan sulle vähän lisää tonne evässalkkumeininkiin, nimittäin vähän Nissin kuppinuudeleita. No niin, jes. Nyt lähtee nälkä varmaan vielä paremmin, pizzan jälkeen. Jes, loistavaa. Ootko muistanut lanien aikaan syödä? Joo. Alright, mitä kaikkea muuta kuin sipsiä ja energiajuomaa oot syönyt ja juonut? Mulla on maitoa. Eli vähän vissiin heikommalla laadulla nyt on ollut varsinaista ruokaruokaa. Oli mun salaattikin. No okei, no mut hei, ei kuule mitään hätää, nimittäin Nissin kuppinuudelit niin pistää teikäläiselle vähän uutta settiä tulille. Kiitos. Terve. Ootteko muistanut syödä lanien aikana? No kiitos, just tultiin tuolta Triplan sushi-baarista. Nice. Mitäs sushia söitte? Mä teettiin kaikki. Ihan tuttuun tapa. Yes. Loistavaa. Jotta toi saisitte vähän lisää siihen sushiin, niin meidän sponssi Nissinin kuppinuudelit, niin saatte siitä molemmille siitä eri maulla. Ootko muistanut syödä lanien aikana? Joo. Mitäs kaikkea? No, hesee, sipsejä, en mä tiedä. Okei, eli siis sellaista oikeaa ruokaa ei oo ihan hirveesti ollut. Ei. Okei, no tiedätkö, sulla on nyt hyvä tuuri. Okei, joo. Nimittäin meidän sponssi Nissin kuppinuudelit, niin pistää sulle vähän oikeaa ruokaa kuvun alle. Ole hyvä. Kiitos. Ootko muistanut syödä lanien aikana? Joo, sipsiä menee ainakin. No ootko jotain konkreettista ruokaa syönyt? No kyllä mä kävin bursa syömässä eilen, mutta ei oo mitään muuta tullut syöty. Täällä alkaako budjetti vetää sen verran tiukilla, että miettii mitä syyä? Joo, palkka tulee vasta sunnuntaina, niin kyllähän se vetää tiukille. Alright. Mitä sun mielestä laneilla pitäis syödä? No en mä tiedä, mitä vaan. Ai niin, että mitä ikinä vaan niin kuin sattuu saamaan tai muuta? Mitä haluu syödä? Tuolla ainakin premium paikat tai tuolta mestasta, niin sieltä saa sipsiä ja kaikkea. Niitä vaan. Alright, hei, kiitoksia. Musta tuntuu, että me löydettiin meidän henkilö. Yes. Asia kunnossa.
pelastajat liikkeelle. Yes, hei! Sitten mennään! Sähän vissiin muistat sen, kun mä tulin sult kyselemään, että mitä pitäisi syö laneilla ja muuta. Juu, muista. Ja mä vähän muistelin tällaista, että sulta olisi olla pieni budjetti. No, budjetti on hyvinkin pieni. No mä oltais vähän sitä mieltä, että nää saattais auttaa vähän teikäläistä. No siis, kyllähän nää auttaa. Pakko kysy, mitkä on fiilikset nyt? No, en mä tiedä mitä tässä pitäisi sanoa. Tuli pari sobaa tohon pöydälle. Kaveri tulee siihen tossa hyvin pian, tulee varmaan koko konetta, niin katsotaan mitä se sanoo. No, siinähän kokoilee. Mutta siinä saattaa ehkä riittää kaverillekin parit nuudelit. No riittää. Ei tietenkään. Mutta miltä se tuntuu tehdä nyt hyvää? En mä tiedä, tuli semmonen lämmin olo, ehkä vähän turhankin lämmin, että ei tota ole kauhean usein kannata näin hyviä tehdä. Ei vaan, ollaan joskus mekin kivoja. Jotta tää on meillä mahdollista, ensinnäkin kiitoksia Nissin, kiitoksia teille. Ja jotta tää on meillä mahdollista, ja te voitte mahdollistaa sitä edelleen, kun muistatte tehdä näitä simppeleitä asioita. Memberiksi. Ja kaiken näköisissä mahdollisissa sosiaalisissa medioissa seurailemaan. Ja nyt sinne kupille. Sopalle. Yes. Yes.